Tervetuloa suomalaisen pyöräilyhistorian ensimmäisiin pyöräilyseuran Retkiaston Underground-ajoihin. Lähtöpaikka Järvenpään rautatieasema. Ajankohta klok 10. Vähän on jäistä. Tänään panostetaan aurinkoiseen säähän, hyvin ajokilometreihin laatuseurassa ja maistuvaiseen kahviin. Erikoinen kokemus. Monta kertaa tullut noita rantoja pitkin veettyä. Nyt itse järven jäällä. Muistuu mieleen joulukuun 27, kun oli Retkiaston edelliset ajot. Silloin vielä taisi järvi lainehtia. Jossakin paikoitellen vähän rannoilla jäätä oli. Semmonen 4 kilsaa tuolta lähtöpaikalta tehty taivalta jäitä pitkin. Hirveästi ei tuule, niin ei se kylmäkään haittaa. Pikkuisen tuolla aurausmerkkiin kiinnitetty Suomen lippu liehuu. Kulttuurimaisemia. Underground-ajo on semmoista vapaamuotoista hauskanpitoa ajoa. Kannattaa laskea mieluummin hauskoja ajotunteja kuin ajokilometrejä. Mutta sitä varten on kehitelty Retkiaston pyöräilykortti ja speksattu pyöräilyseuran Retkiaston oma leima ja tilattu sen mukainen leimasin. Ja sitten pyöräilykorttiin kerätään kilometreistä riippumatta merkintöjä erilaisista paikoista ja reitti saa muuttua vähän matkan varrella. Ja korttihan voi käyttää brevettityyppisesti pitkän matkan pyöräilyynkin ajaen yksinkertaisesti paikasta toiseen ja keräten leimoja sikälikö huvittaa. Mutta 200 se saa kulua pitemmästi kuin 13,5 tuntia ja 400 se saa ajaa vaikka 30 tunnissa, jos oikein tonttuja näkee ja alkaa väsyttää. Joo, tässä meidän hommassa se ei ole niin justiinsa. Kunhan vaan ajetaan ja pidetään hauki. Tässä kohti me mennään järveltä maan puolelle. Täällä on paljon ulkoilijoita. Jätkänkyttilät pallaa. Ihmiset rillailee ja pilikköitäkin on ollut. Tämä oli mukava kokemus, tämmönen mikä voi vaan talvella suorittaa. No sillä tavalla, että pari kuukautta ja sama reitti jäätietä lukuun ottamatta painellaan ralehkilla. Kyllä. Tai uijaa ralehkit selässä. Eräsmies touhu. Ei tarvitse olla naaman kuurassa enää. Joo.
Selvittiin tuota kylmästä Lottan museon kahville. Selvitetään vielä saako Lottan museosta leimat. Jos ei muuten, niin leiman virkaa toimittaa tämä kuitti. Kilometriä oli 11. Remontista johtuen vähän poikkeusjärjestelyä. 11 kilsaa. Hyvää kahvihalua. Punihäntä tyyli vaihtui tämmöiseen siilimalliin tuossa joulualla. Toista kuukautta mennään vähän lyhkäisemmällä mallilla. Johan oli 9 punihäntä mittaista vuotta. Ja kahvin jälkeen jäille taas. Ihan joka päivä ei ajeta keltaiset kortit taskussa jäitä pitkin. Ei! On muuten lauhtunut kivasti. Se on jännäkö vertaa. -22 versus joku 13, mitä nyt on pakkasta. Aurinko paistaa korkeammalta nyt. Perään se keli puuttuu enää vaan ölppänä. Kahvit saati ja Lotta leimat. Tässä paljon olusta tarvii. Kilometrejä. Karvaavalle 15 alkaa, kun lähetti järven päästä tuossa 10 aikaa. Siellä retkiaston kamreeri ja reittimestari selvittelee reittiä, joka tiettävästi on hänellä omassa päässään. Tämä on ehkä semmonen pitkän matkan tai ennen kaikkea pyöräilyn muoto, mihin Helkama Kulkurikymppi alias Matkamies on alun perin rakennettu ja näinä päivinä kustomoitu. Olemme lasketelleet tuolta Sarvikalliolta alas tämmöistä metsäpolkua pitkin. Teräsrunkoinen painava pyörä. Se tuntuu hyvältä. Jalkajarrulla on helppo vähän hallita vauhtia. Monesti ottaa kessää ja sitä, että olisi pirkanpyöräilyä ja brevettejä semmoista. Elämä on tarpeeksi valamista nytkin. Keskellä kylmintä talvea näin sanoakseni. Pyöräily itsessään hieno laji. Kallis lahja ystävätten kanssa ajella. Hieno pyöräilykerho. Pyöräilyseuran retkijaosto. Nyt on omin kortein ja leimoin varustettuna. Pääsuvaatimukseksi vaaditaan se, että saapuu lähtöpaikalle. Kortit jaetaan repusta käsin ja leimat isketään korttiin. Ajetaan mitään huvittaa tai jotain siltä väliltä. Vähän hankala tilanne, kun oli putkihuivi jumittunut tähän kesäpartaan kiinni. Siinä muutama haiven saattoi lähteä. Revii irti väkisin. Sattui. Olen kahakaulla täällä tämmöisen suojaisan paikan X-katoksessa. Underground henkeeni. Veturi löytää kaikennäköistä hassua.
Kellokoskelle saavuttu. Alkaa olla vähän Jarnolla vissiin energiat loppu. Mies on hieman hiljainen, mutta vielä se sitkeästi alipaineisella renkalla polkee maaliin. Käystään Patovahdissa istahtamassa hetki. Samoin kuin tehtiin retkiaston kuntoajojen päätteeksi tuossa 5 kuukautta sitten. Hyvin se urheasti. Underground Donners ajot maaliin asti Sinkula-Fätillä polkenut, niin kuin minä. Kulkuri kympillä Helkamalla alias matkamies. Kiitoksia ajosta. Kiitoksia. Tässä on tämän talven hienoimpia 4,5 tuntia kyllä saatu viettää tänään. Patovahtiin saavuttu 4 tuntia 50 minuuttia meni tässä hommassa. Ruokia odotellaan tässä ja palautusjuomat jo napaattiin. Ja sitten kun ruuat saapuu, niin pyötään vielä leima siihen ruutuun. Maistuuko? Joo. Patovahdissa ei ollut leimasimia, mutta saatiin tämmöiset jotkut tämmöiset kausikortit. Kellokoskeen alku. Mutta tehdään nyt sillä tavalla sitten näin tähän vielä, kun on tyhjiä ruutuja niin, ja leimasimessa mustetta. Toivotaan iloa ja rauhaa sinun päivääsi sekä pyörään pitkää ketjua. Tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheista YouTuberten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Haluatko leiman? Laitetaan sekin vielä. Thanks. Kiitos kun olit mukana. Heippa.